Tapio Korjus, sä olit mukana myöskin Tanhuvaarassa, missä oli NG-heittoseminaari. Miten tärkeänä sä pidät tämän tyyppisten tapahtumien merkitystä suomalaisessa huippu-urheilussa? No eihän tarvitse katsoa, kun osanottajan määrää, niin se kertoo jo kaiken. Eli tärkeää on. Ihmiset, valmentajat, urheilun tekijät kokee tosi tärkeänä se vuoropuhelu. Ja kyllä tässä saattaa olla ihan semmoinen niin kuin todellinen voimavara meille suomalaisille nyt tulevaisuuteen. Että nämä seminaarit jo omalla tavallaan näyttää sitä esimerkkiä, että kuinka tämä crosstalk näin hienosti sanottuna lajien välillä ja urheilijoiden välillä ja valmentajien välillä voi itse asiassa niin kuin kasvattaa meidän kaikkien osaamista. Et kun keskustelen sinun kanssasi ja kerrot mielipiteitä näistä asioista, niin mä voin niin kuin ilman muuta saada siitä. Mutta samalla mä voin antaa oman mielipiteeni ja kertoa, että mulla on tällaisia kokemuksia ja se lähtee äkkiä niin kuin niille urille, niin kuin tässä loistavat alustajatkin sen niin kuin todellisuudessa kertoo ja 200 korvaparia kuuntelee ja imee varmasti jokaisen aineksen, mikä sieltä tulee, enemmän vaan sitä vuoropuhelua. Ja ehkä vielä sillä tavalla mä ajattelin, että tämä vuoropuhelu täytyisi oikeastaan istuttaa niin kuin rakenteisiin. Että rakenteet pakottaa siihen vuoropuheluun, että tätä me nyt tietysti tuossa huippu-urheilun muutoksessakin parhaillaan jumpataan niin kuin omalla pyörällään, että miten ne rakenteet ohjaisivat tähän jatkuvaan. Nythän meidän rakenteet on vähän semmoisia, että ne on erottanut meidät. Ne on sirpaloittanut tämän kentän, eikä ohjannut yhteen. Tuossa on iso kysymys. Sä oot elänyt näissä rakenteissa sekä urheilijana että sitten valmentajana, että myöskin sitten näissä johtotehtävissä nyt tällä hetkellä. Miten sä koet ja miten sä oot nähnyt sen oman urasi aikana eri tehtävissä? Ootko sä päässyt jakamaan ajatuksia ja myöskin ammentamaan toisaalta sitten muista lajeista ja jopa kansainvälisesti erilaisia käytäntöjä? Varmaan liian vähäsen. Että kyllähän me vähän niin kuin oma hommaamme on tehty ja siinä mä niin kuin just sanoin, että jos et ole itse aktiivinen, niin mikään ulkopuolinen voima sua ei ole tuonut niin kuin oikein yhteen muiden kanssa. Et onhan tämän niin kuin tässä matkan varrella oppinut, että kannattaa aukaista suunsa ja pitää silmänsä auki, kun maailmalla liikkuu ja Suomessa töitä tekee, niin siitä on paljon hyötyä. Siitä on paljon hyötyä itselle, mutta toivottavasti siitä on hyötyä myöskin muille. Mutta se, että ei se mitenkään niin kuin itsestäänselvää ole, että kyllä urheilija monesti on näin. Tekee sitä omaa hommaa, joutuu keskittyä siihen paljon. Valmentaja on näin. Ja valitettavasti meillä on kyllä ollut tässä urheilun johtamisessakin vähän sama moodi päällä. Että kyllä ollaan niin kuin keskitytty omaan lajiin tai omiin asioihin ja se on ymmärrettävää. Mutta kun sitten on ikään kuin paikasta auringossa taisteltu ihan kaikilla tasoilla ja ehkä nyt oli suusaika. Se taistelu sinänsä niin kuin suomalaisten urheilijoiden lajien tai urheilun tekijöiden välillä kannattaisi lopettaa ja keskittyä yhteistyöhön. Hyvä, kiitos. Kiitos.